Hei, onks toi se? Hei! Kuka sä oot? Oot sä tappanut lobon? Oot sä tappanut lobon? Hei, tänne ei voi olekaan mennä. Läävi! Treenit on salin puolella. Mä enemmänkin kuivaharjoittelija miehiä, Jussi Varesi. Mua sen koske Jeesus Maria Lobo, jonka sä tunnet hyvin. Mä tunnen satoja ihmisiä, kato palveluammatti. Ai jaa, missä sä tutustut siihen? Tuli ovesta sisään ja osti kausikortti. En ihmettele, täällä on aika hulppeet tilat. Oot sä kiinnostunut Lobosta vai kiinteistöstä? Kuka sä vuokrantaja? Mitä vittua se sulle kuuluu? Taikka ei se mikään salaisuus ole. Mä oon vuokrannut nää tilat kiinteistösijoitusyhtiöltä. Olikohan se Arctos tai jotain? Mikä business pyörii niinkö? Pyörii miten pyörii, se on mun ja verottajan asia. Niinpä tietenkin, sä oot oikein semmonen malli esimerkki semmoset reellisestä veronmaksajasta. Mitäs pillerikauppa? Onko se alvillista liiketoimintaa? Olen siitä kerran jo sakkoni maksanut. Lopuko sulle ne pillerit toimittiin? Leevi, tää herra haluaa nyt raittiiseen ulkoilmaan. Hei, pysyä kaukana musta. Sulla on aika kallis vene ja autoja talo.